se ringataan tähän. Viivillä nämä on pieniä esteitä. Viivi hyppää vieressä, vaikka se paljon tarjoaa. Säteellä kun se hyppää, niin se on puottelee puomia eikä vitsi nostella jalkoja. Eikö se täällä halua näyttää paremmalta? Niin sen kisoissa ja valkoisessa hyppää, kun se hyppää. Ui! Eikö se vielä yksi? Joo, mutta... Sitten sieltä kierro tonne ihme puujutu. Puukasteelta. Ai nyt.